Orhonen. Tässä mä tettin Vapu. Jouko. Tässä olisi sulla muuten vähän lisää duunia. Ei sitä noin tehdä. Kato kun mä näytän sulle. Joo, mä teen just noin. Näin se tehdään. Ei ku, siis hei, Korhonen. Eihän me missään diskettiais enää aileita, että hoidan nyt tää projekti kunnialla himaa, niin kuin jotain tolkkuu tähän. Ihan ok. Olet viime aikoina ollut paljon omissa oloissasi. Niin on. Mitä luulet yhteisön ajattelevan siitä? Ne ei pidä musta. Missä se nyt on fätti Mikakin? Mitä se oikein himassa varmaan. Mitä se oikein duunaa? Tai kohta himassa ainakin. Ei mene pitkään enää, niin kun se täältä lähtee. Tai sit silloin taas tuotanto ottanut se päiväkirja huoneeseen ja varmaan juttelee jotain mukavia siellä. Niin. Musta tuntuu, että se ei kestä tätä. Että silloin jotain niinku... Sit näkee, että se on heikko. Se on heikko. Maneerit kertoo jo puolet koko totuudesta ja sit selkeästi näkee, että ei se ylioppilaskirjoituksissa käynyt. Mä oon yrittänyt jutella. Mut muut vaan ei halu kuunnella mua. Mä en kuulu tähän porukkaan. Oletko ajatellut tehdä asialle jotain? Olen. Mitä? Voisitko kertoa meille? Tää on väärä mappi. Sun ne pitää tarkastaa. Älä helvetti mua syntä. Tunnin duunit mennyt ihan hukkaan taas. Käytä niitä aivojas perkele. Kato vaikka tota mä tikka masalaa tuo. Kunnon jätkä. Puolen palkalla tupla duuni. How are you doing, my Indian boy? I'm good, thanks. Yes. That's right. Helvetti Korhonen! Onneksi mä en maksa saatana sun duunajas. Sun pitäisi olla vähän samaan tyyliin kuin Sanjäy. Oot tehokas, nopee, puolella palkalla, vittu soikoo. Mitä aikaiseksi? Me ei olla vielä julkiksi, me ollaan sidulkiksi, kun me lähdetään täältä. Hyvä lyhykysymys. Jessica, mitä sä teet tässä voit? Mä laitan silari. Miksi ihmeessä?
Ai miten niin, miksi? Totta kai mä haluan mun uralle eteenpäin. Come on. Niilläkö pääsee eteenpäin? Niin pääsee eteenpäin. Rinna on mitä ollut. Millä tavalla? Pitkälle pääsee. No totta kai julkisuudessa pitää olla silarit. Vähän fiksumpaa. Meisinkin vähän niin kuin jotain niin kuin... Ei mä havittele mitään isoja. No mikä susta on sit fiksu? Uskitta. No esimerkiksi vähän jotain niin kuin skeba meisinkin, vähän viinaa, vähän... Viinaa? Muita ehkä jotain tommosia... Sitä sun Viagraa vai? Lisukkeita vähän jotain, tiedät sä... Lisukkeita? Ai minkä leikkauksen sä leikkasit? Et sä kyllä Viagraa tää. No. Mistä joo, sä kyllä tietää. Tiedäpä vaan. Puhun tästä. Ihanaa. Tää on hyvä. Syötit tosta mä vielä päälle, niin lähtee hommas kulaa. Mitä mieltä olet siitä, kun yhteisö haluaa sinut pois täältä? No eihän kukaan halua jäädä ulkopuolelle. Et ole viime aikoina saavuttanut tavoitteetasi. Etkä ole juuri ollut yhteisölle hyödyksi. Siis oon mä. Yrittänyt mut. Musta vaan tuntuu silleen... Mun ei haluttais niinku onnistua niissä. Kukaan ei halua auttaa mua. Vaikka ne ja te tiedätte, miten mulla menee. Ketään ei kiinnosta. Samoin kävi Topille ja Stennelle. Ne vaan yhtäkkiä heivattiin pois silmistä. Hehän eivät selvästi sopeutuneet yhteisöön. No kuka terve ihminen niin kuin tämmöiseen yhteisöön edes haluaisi sopeutua? Rauhallisesti, Mika. Täällä on kaikki hyvin. No niinhän te aina sanotte, vaikka olisi kurkkuvasti suossa. Aina menee hyvin. Aina pitäisi nöyttää. Jumalauta, Korhonen! Duuni sieltä! Mitäs runkkari kattoo jotain pornoa tuolla netissä heti, kun mä oon hakemassa sulle uusia duuneja, niin kuin oikeita mappia sitä varten? Runkkari! Mä hain sulle sen oikein mapin, se on siinä! Viila kasin. Vittu! No mä sanon tätä kuolaksi. Vittu alkaa tulla. Ei oo kuola! No mä sanon, että siinä pitää vikkaa. No ei oo sairaan. Kaikkein hyvin. Ei. Ei siis todellakaan oo. Tää on teidän kontrolloima. Helvetti. Te manipuloitte ihmisiä käyttäytymään jollain tietyllä teidän luomalla formaatilla. Luuletteko te, että se onnistuu? Paremmin se soittaa kuin sinä. Ehkä noilla joillekin se on sitä, mitä ne haluaa. Mä en! Rauhoitu, Mika. En! Mulla on ihan täys oikeus tuntea just sitä, mitä mä haluan. Mua ei paskaakaan kiinnosta tommonen paskakone. Suoltaa jotain skeidaa meille! Voi vi... Kato nyt tota tyyppiä. Tuo ei oo pelle. Olas me jotain fucking robotteja teille! Pelleillään! No nyt tehtävä tämä! Tehtävä 3! Menkää tonne! Tehkää siitä pomppikaa, hyppikää! Pailatkaa! Pailatkaa!
Missä nämä tyypit on täällä? Oikein tiimisiä. No ei varmaan oo! No pinnallisi paskiasi, kato nyt saatana eteen! Ei tosta on mihin. Tai vittu silikoneella duunattuja kehoja. Ja sit on joku trendi juttu olla homo ja pitää olla niin saatana homo. Vaikkei varmaan ehkä edes soiku, pitää vaan esittää jotain vitu fucking homo runkkari. Näytä se Playboy. Okei, menee johonkin toppiklabeille tonne. Sä oon friidu isketty ja se on kova jätkä. Kuva sattuu olemaan hyvän näköinen, joo! Mitä nää on? Nää on pinnallista paskaa kaikki! Saatana, mä oon ihan loppu tähän! Tämmösiä tänne otetaan, ei mitenkään. Mistä löytää näitä oikeesti? Ei siis... En mä, kerro se mulle! Miko, olet saanut rangaistuksen. Se astuu välittömästi voimaan. Sinut poistetaan yhteisöstä. Rankase vaan! Saatana, rankase! Valehteleva kielesi! Pure se poikki! Elätkö? Ei nyt elätkö? Kuuntele! Et sä vittu voi kuunnella mua! Siis saatana! Saatana mun! Mikä urpo? Ei tommosi, ei. Nyt tää uusi jätkä. Jumalauta, missä se Korhonen nyt taas on? Ja se tuntuu, että se on joku pikku bordi. Ei se tiedä, niin kuin, miksi siinä on ristikoita. No, sit siis näkee, että se äijä ei ole kuulutettu. Se ei ole vittu todellakaan mitään yliopistoa. Ei mitään. Ei. Hei, Sanse. Where did that
fucking stupid, go. I think he just went to loo. Ah, damn it. Nyt on kiire. Ja nyt saatana tarvitaan uusi ja taitava tyyppi tänne. Eikä tollaista perkeleen nyhveröä. Se lopetti, kun ei se kestänyt omaa elämäänsä. Joo. Syytön mä siihen oon. Perkele.